Emil Wikström oli suomalainen kuvanveistäjä, joka eli 1800- ja 1900-luvun vaihteessa ja oli sellainen Suomen virallinen kuvanveistäjä. Veisti valtavasti suuria monumentteja ja hienoja muotokuvia. Ja hän oli hyvin arvostettu tekijä omana aikanaan. Emil Wikström kuului kansallisromantiikan taiteilijoihin ja heille kuului se, että he etsiytyi tänne maaseudulle ja rakensi omat ateliensa ja kotinsa. Ja Visavuori on Emil Wikströmin koti, täysin ainutlaatuinen paikka, jonka hän on itse suunnitellut. Kaikki on rakennettu hänen suunnitelmiensa mukaan, jokainen yksityiskohta. Ja täällä on myös kaikki alkuperäinen irtaimisto. Thank you.